Morjesta, moi. Ja täällä on tässä vähän edetty, kuten sanoin aikaisemminkin, että tää ei tule Let's Play olemaan ja me ollaan nyt Omiromista jo poistumassa, että tää nyt meni yllättävän jouheesti sieltä hetasta, että mä sit nyt vedin ne kaikki rasittavat sieltä tetästä ne kaikki, mitkä ne oli proksit, niin kyllä ne sit meni. Siinä on vaan piti vähän hermot kurissa, niin yllättävän hyvin oikeastaan meni. Ja mä en tiedä, mä kyllä otin muutama hitin, mutta tämä tyyppi ei kaatunut. Että en tiedä, onko se sitten, kun tämä on päivitetty, kun mun tietokoneella oli täällä aina vähän viiveellä, niin, tai päivitykset ei ollut tänne bugit ajan tasalla, niin en ole varma. Ja Putzlation oli se ainoa haastavuus niin kuin viime kerralla, tai silloin kun pelasin Let's Play näitä, niin se Arkin Alphan se koodausjuttu. Siinä missä se dummy, ennen kuin se laitetaan ne, se memory puzzle, niin en tiedä miksi on ylivoimaisen vaikea, muuten tää meni tosi jauhevasti. Tässä tulee yksi proxy vielä täällä taukoa asemalla, nyt päästään täältä pois. Mä ärsytti, en oo upannu edellistäkään video vielä tähän pitää. Proxy new, droppi new you, se että mun ääni kuulosti, niin kamalan hiljaa sieltä, mä saan nyttekään mitään siellä väsyt. En tiedä mistä se johtuu. Mä säädin pelin äänet puolelle ja mikin laitoin tokalle pykälälle täysillä. Mä en tiedä, oli sitten vähän hiljaisemmalla. Että mulla on aina ikuinen ongelma. Tietokone on mieletön rätinäkäs. Pitäisi kysyä joltain ammattilaisilta, että miten nämä mikrofonit ja pelin äänen balanssit, tai miten ne parhaiten pystyy säätämään. Ei ole mitään sellaista vakiosäätöä, kun peliäänet ja mikkilaitteisto joutuu muokkaana välillä. On tos kiva se joku kalibrointityökalu tai jotain. Se on ikuinen ongelma. Ja jos se ei ole suoritusongelma, niin sitten on toi äänenlaatuongelma. Ja tämän jälkeen tätä katheria niin seuraava kerta on taula, niin ollaan aika lopussa. Tässä on pitkä skenaario, nyt mennään tätä hissiä alas. Ja sit tosta hiota Valdämäkeä. Nyt ollaan hyvin vihaisia. Are we done here? Yeah. Activate the clock, please. Sure thing. Katsotaan kello, se on 8 illalla. Jäätävä ääni. Elikkä yksi matkustaja, tätä ei lasketa. Onko se discount? Jep. Nautitaan matkasta. Tässä sitten tulee mutkia matkaa, mutta tässä on tunnelma, että mä nyt on hiljaa. Kuunnellaan dialogi. Tää kestää pitkään. It's dumb luck, right? I woke up in the right body. It's a redundant copy. I'll never experience my journey, the full journey. He wouldn't understand. How could he? I couldn't do it. And you knew it. You were right in trying to hide it from me. Only wish you'd done a better job. I basically flipped a coin, and if I had called the wrong side, I'd be running away from you. I mean, there's nowhere to know, right? You didn't hit the make sure Simon wakes up in the right body switch, did you? Not that you would know. I mean, he would still claim to be the right Simon. Christ! This is awful. We did an awful fucking thing. And you wouldn't mind? Why would you? How could you know that it's not me, the me that I am, the same that I've always been? Please say something. I don't want to think. Please. I don't know what to say. I don't want to upset you. Say anything. When I was little, ihan haaleamma kust. I used to climb the stairs all the way to the top of the building. And I could still feel how I did it. Tuck my arm so I could push the heavy steel door open. Well, the first time that I dared go up there, I stepped out onto the roof and watched the smog rise and fall over Taipei. I got all the way up to the corner ledge and, you know, I felt the warm wind in my hair and the sun was setting and the streets below were shadowed by the tall buildings. The people pushing through the crowd flowed like paint from an artist's brush. Street food vendors filled the air with aromas of all my favorite foods.
for a brief moment, I felt connected to the world in a way that I never had before. It was the most profound feeling of comfort and sense of belonging I could ever hope for. I really never felt the same way again, but I went up to the roof many times after. I'm not religious, but I can see why people would be. The privilege of being makes a strong case, at least every once in a while. Do you still feel that sense of awe? Even like this? Things are different, but we're still here. What's the point of going on? Everyone's gone. All the people still left are digital copies trapped in computers at the bottom of the sea. We'll never be able to rebuild or reclaim what we were. Are you really so unhappy being what you are, or is this about the man who went for a scan 100 years ago? Both, I guess. When I was back in Toronto, even the worst case, the darkest futures I could predict, they at least included my previous life somehow. I feel so uprooted. There's nothing here that I recognize, nothing that makes me feel like I belong. Even if we make it to the Ark, would it be any different? I'd still be alone. No friends. No family. You could make new friends. I'm sure everyone would like to know the time traveler. If not, you still have... Still have me. Ei paljon lohduta. Mutkia matka. Hienosti rikko toi tunnelma. Sähkökatkos. Toivot mun ääni kuuluu nyt jotenkin. Tästä tehdään näitä testejä, tarvitsisi aina arvailla. Mä en oo... Muistaakseni kuollut varsinaisesti kertaakaan vielä, että aika yllättävän hyvin meni. En mä tässä varmaan puhdasta Let's Playtä enää teille joku välttämättä haluu, mutta eiköhän tästä aika monikin suomalainen ja tehnyt pelailuja ne parhaimmat, niin kuin Mercury ja Pakpa ja jotain tommosia muita, niin ei niitä muita oikein kaivotakaan tästä enää. It's pushing pretty hard, really testing the limits of my suit. Don't worry, it should hold. Comforting. It will hold. Kalat näyttää ihan matolta. No, tässä ei olekaan kaikkein parhain mahdollinen grafiikka. Muistakaa tämä indie-peli, mutta yllättävän hyvä kuitenkin ja tosi hyvät ääninäyttelijät. Tässä nämä samaistuu tuohon rooliinsa. Kuuluu viha ja surun äänet ja huudot. Mitä mun piti tehdä, niin piti istuttaa sitä, koska... Does time freeze when you're not powered? Time feels omitted more than anything. What's the difference? I don't feel like I'm being held back or hindered. And I don't have the opportunity to reflect on the time I'm missing. It's simply missing. Sounds like sleeping without dreaming. Yes. But generally you anticipate when you're about to sleep, and there's a natural continuation since we tend to wake up where we went to sleep. My experience is more like an ever-changing moment that never really seems to find closure. Sounds kind of like a movie being edited live. I suppose so. I guess it sounds exciting, but it really keeps me activated to the point of exhaustion. It's rough. Could be worse. Could be a time traveler stuck in a body made from black goo. That'd be the worst. En ymmärrä yhtään mitään, mistä ne puhuu. Eikä tarvikka. Okei, nyt tulee taas sun. Seuraava ongelma. Rossi. Tästä pelästyy ihan sikana ja kaatuu. Se on ollut nyt siellä tehdä jo tässä, että se tulee. You did it! You did it! Ruma oot. Tulee ihan joku alienyrkki miele. Tää Rossikin on pohjimmiltaan hyvä, mutta se on vaan kortti. Trolloimaisella on oma agenda, niin vaikuttaa pahikselta, mutta se vetää niin kuin omaa asiansa. Niin. Ja me mennään sitten vähän ristiin sen kanssa. Niin. Sen takia se sitten tässä näin on tällainen. Ja oikein osaa selittää kunnolla. Ohjaan tärisee kivasti. It said it would make preparations. I don't like the sound of that.
It was very strange. I thought it was gonna kill you for sure. I'm glad it didn't. No. Neljä kilsan syvyydessä. En tiedä, onko oikeasti maasta päästä tämän syvällä. Kai se on. Okay, so this is the Omega Sector. It's about an acre of the Abyssal Plan used by Pathos 2. I expect we'll have to do some walking before we reach top. You haven't been here before? Not in a way that'll help us. Right, the other you has been here. Paljon tiedät tästä paikasta mitään. No footsteps, Cap. When I had footsteps. You could still be down here somewhere, technically. Don't remind me, freaks me out. Alright, let's head for Tau and find that arc. Okay. Tässä mulla ekalla peli keräs helvetisti ongelmia. Toivottavasti ne tiiä niin paljon. Mä en tiedä, että tässä löi pitch blackia, että tässäkin tulee, että tässä pitäisi vaan yrittää valoja pitkin mennä. Taas tää kone huuto. En tiedä, miksi tää päästää tämmöstä meteliä. Ei tää kyllä koskaan kyllä levinnyt silleen. Mutta ei näistä ikinä milloin nää laitteet tiltta. Miten, miksi mulla on tää jähmeä tää ovien avaus? Tähän peliin saa paljon enemmän aikaa kulumaan, jos näitä alkaa kaikkiin kunnolla lukemaan ja kuuntelemaan. Silloin tästä tulee paljon pitempi, voi mennä tuntejakin paljon enemmän. Keskimäärin tää peli on joku 7 tuntia. Jos ei sitten peli ole mitään speedrunni tai yritäis bugi-glitsausta, niin kuin monet tekee, en tiedä mikä siinä. Että hirveä kiire päästä peliä läpi, kun juonesta pitäisi nauttia. Ainakin ekaa kerran. Tää on ensimmäinen Frictiona-peli, kun mä oon päässyt läpi oikein. Amnesian kai ei tullu yhtään mitään ja Penumbraa mä ees koska. Penumbra on liian vanha mun tyyli ja Amnesian ei nappaa. Sitä vähän aikaa yritin, mutta ei kestänyt mielenkiintoa. Sekin on vähän liian Outlastin tyylinen, että koko aika sua jahdetaan. Mä en tykkää semmosista peleistä. Ei semmonen jahtaus on mun mielestä tarinankerronta. Pystyy vähän kertoa niinku tekijöiden ideaköyhyydestä, ne ei niinku mitään muuta oikein keksi. Tässä toi jahtaaminen on tosi hyvin kyllä laitettu, tässä ei ole liioiteltu siinä. No, tästä laitettiin valot. Seuraa sinisiä valoja. Olisipa se niin helppoa koko aika. Se punainen. Pyörä on punaisia toiseen suuntaan. En tiedä, onko se niinku kaksivärinen valo. Vai onko siinä punainen lamppu takana. Kyllä se hohtaa sama valo, kahta eri väriä. Kiva kallas, ei nyt tässä alussa vieläkään mun kippuun, mutta se siellä pelottelee. Tällaisia merihirviöitä en tiedä, onko oikeasti olemassa vastaavanlaisia. Meren syvyyksistä kustaan tiedän, että kaikki ei tutkittu eikä pystykään. Paljon matkaa vielä tää kerro. 500 metriä. Varmaan yhtään orpoa olla. Mä en tiedä, mistä nämä laitteet saa virtaa ylipäätään. Angovis. Jännästi nämä kalat niin kuin ei ole kuollut täysin. Kaikki ihmiskunta on kuollut tässä maailmassa. Mä en tykkää tästä osuudesta. Tää nyt ei prokseihin mitään verrattuna, mut kun tässä pitäis niinku aika sokkuna niinku osaa mennä, niin siitä. Epämukavaa, ja tää on taskulampusta, ei oo mitään apua tässä. Mä en tiedä, voiko tässä kohdassa varsinaisesti kuolla. Enkä tähän mennessä mä en oo nähnyt, enkä oo minäkään. Tää voi ottaa vahinkoa.
Eikö okei, nyt voi. Ilmeisesti mä ehkä menin reitiltä liikaa. Moro! Nyt tätä en nähnytkään. Olis toi nyt se sen ensimmäinen. No en tiedä kuolema, mutta tommonen, että tää nyt kaatui kuitenkin. Tyrmäys. Näin se olla. En minä tiedä, se on ehkä skriptattukin. No, avaa. Tiedä, miksi mä oon niin hankala avata näitä. Ehkä meni reitiltä liikaa sivu. En tiedä, oliko se Rossi toi äskenen tyyppi. En nyt koskaan ennen nähnyt. Onko se jätti fisukin tuli? Jos mä pyrkii näitä valoja seuraamaan, niin ja hyvin menee. Okei, nyt tulee seuraava välietappi. Onko se siellä seuraava asema tai mikäli? Muistaakseni tässä seurattiin jotain robottipalloa ja näyttää valoa kivasti harmilla, että se tuhoutuu. Ja sit tulee enemmän ongelmia, se on tää nyt. Ilmeisesti se ei olisi tavoite näyttää perilaisten reitti, mutta sitten tulee se jättimonsteri, ja se oli tässä. Levähdyspaikka. Täällä ei ole energialähdettä tai mikä se nyt on. Ei kun on. Siis tämä. Tää vähän huojuu siihen malliin. Vähän hiileriä otetaan. En tiedä miksi mä oon tressaa se proxy vielä, vaikka se on ihan pientä verrattuna näin kekkeen muu, niin vaan hauska. Eitä mä pahemmin kuunnellu oikein johtaa. This is Tao, who is this? This is Ian Peterson of Beta calling. I got a team with me and we're about half a kilometer from Tao. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. The instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Keep the doors unlocked. We're coming in. Tossa ihan kiva tietää, paljon tässä on aikaa kulunut, niin kyllä nämä ihmiset alkoi tää meren pois kuolema. Ei siitä, milloin se maailmanloppu tuli. Ihan siitä, koska siellä on taussa niin kuin yksi elojen, joka kyllä tekee kuolemaa itsekin. Niin kiva tietää, kauan se on siinä letkussa oikein ollut. Ilmeisesti joitain kuukausia ei varmaan yhtään kiduttava. Joku viisas varma tietää senkin. Tau. Tau. Aha. Mikä tuo Rico? Se reagoi siihen. Miksi niin voi tehdä, mutta... Okei. Vissi varmaan se ei valmis, niin. Teillä ei halua itse päättää. Jos se niin joo, mitä sä alus. Tässä ei ole valoja. Ei kannattaa pysyä kintereillä. Mä taisikin liian helppoa, jos... Jos valot pysyis... Ai nyt mä muistan, että eihän tässä varsinaisesti ollut olisi mitään hirviö. Vaan tää pimeys joka maahisti, kun mietin mikä tässä oli se ongelma. Oli tää tää säkkitileys. No, ja miksi mä kattelen taakse tätä koko ajan? Vain harhaisuutta. Okay.
hyvin poistuttava kohtaus. Se on hirviä tuli. Vittosko. Ahistele tolla tavalla. Nyt seurataan näitä vihreitä ja sinisiä juttuja. Joka on tässä mentiin tää hämähäkki luola läpi jo. Muistaakseni tuo jättivalas tai mikä, niin tuli ihan tässä lopussa, että tää nyt pelottelee lähinnä. Nää ei yhtään niinku auta asiaa, että tällaisia hirviöitä. Nyt muistaakseni, jos tässä kääntyy vasemmalle, niin tulee Angel Fish, en muista vaikka siihen kuolla. Mutta kun mennään tänne, niin vältetään se. Tässä ei tää nyt ihan heti näkyä niitä sinisiä valoja. Eikö tossa haarautuu? Okei, muistaakseni tähän suuntaan. Mennään tän vaan et. En mä oo varma yhtä. Musta tähän eri tavalla. Luulet tähän suuntaan. Tuntuu, että tää haarautuu niinku enemmän. Oikea sano. Ei niinku yhtään ahista. Mä en tiedä, jos mä pyörisin ympyrä. Tämmöstä mitään labyrintti kyllä ennen ei ollut. No. Jaa. Mä en oikeastaan tiiä. Jätetään se ulos. Ja siinä se Angel Fish. Mitä siellä näkyy ne valot? Apua. Mikä me selvitä se ei. Muista kuitenkin, että se siinä menee taas. Ei tää tällä tavalla ennen mennyt. Okei. Mitä pääsee se Tero? Kuitenkin sanotaan, että kritterit jättää rauhaa, kun on valoissa. En kyllä ennen muista, että ne valot olisi heti tullut, mutta en kyllä valita. Toi kohta nyt meni niin eri tavalla, mitä ennen. Mä en tiedä, että mä kyykys vai en. Epätros. Varmaan kun muuta gamma vähän korkeammalla, mä näen sitäkin sitten. Okay. Se varmaan ennen aina on kummitellut näissä, mutta mä en ole vaan nähnyt. Okei, nyt meni yllättävän hyvin. Miten me pitäis proxy kestää, niin sitten tämän jälkeen proxyta lopullisesti. Niitä ei tarvi niitä kärsiä enää. Säytti taulut, onko vika asema? No on se alpa siinä välissä. Se on ainoa asema, mikä on täyden VDL. No on se Deltakin tavalla. Se on nyt pikapyrähdys. On se Alphakin sen läpi lähinnä mennä. Mä ennen toivoin ekalla kerralla tää taula olisi ollut kanssa Katherinen aseman, mutta täällä nyt ei oo. Eikä Alphassakaan. Se on ihan sitten loppumetreillä ennen. Tätä peli oikein ei olekaan, kun hän on tuntisen aika. Tuu pelityylistä. Tässäkin vaan lähinnä pitää päästä sitten proxyn ohi ja avata se ovi, joka avautuu ihan sika hitaasti. Sekin on yhtään ärsytä. Proxy vielä kerran. Katso, etteivät ole sitä näissä mun pelailussa. Tai no tässä uudemmassa sessiossa nähnyt, että mä skippasin ne kaikki. Tää ei kuvaa.
Ekala peli kerralla kyllä näkyy. Ollaan kyllä aika lopussa peli. Active House on tuo kolmonen. Joo. Näkee tässäkin, että ei lupaa hyvä. Welcome to Tau. What's left of it? You guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit. They all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh, God. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega space gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Vähän harmittaa, mä olisin halunnut kyllä kuvata ne proxy-jutut, mutta mä nyt sanon vaan, että se meni ihan kohtalaisen hyvin. Tää nyt, home run siihen verrattuna. Mä en tarvi tätäkään. Teillä on niinku yhtä kuumottavaa ekalla kerralla, kun tätä meni. Se hirvi ei pääse mua käsiksi ennen kuin mä avaan sen punaisen ison oven. Tää nyt lähinnä kuumottiva. Eikä mä nyt on tässä. Eikä kyllä jos te näette nuo punaiset tossa ekan käytävän päässä. Niin. Ja sitten on tuo keltainen, toka keltainen, niin siitä mä meen. Sitten tuossa on nuo kolme palloa, niin siinä käytävä pyörin. Sitten tuossa on kaksi kohituskohtaa. Tää on kolmannen keltaisen kohdalle, mä pääsen sen ohi. Sitten mä oon turvassa. Sitten on sai rauhallinen alue. Tai no silleen kävi huijaa, mutta se ei yhtään aavemmainen tunnelma sielläkin jo. Mitäs tää on valot? Tässä pelotti ihan kivasti, mutta tässä pitää pään kylmänä. Selvitään tuossa se onkin. Tää itse asiassa, jos on alieni kestänyt, Alien Isolationin kestänyt läpi ihan millä tahansa vaikeusasteikolla, niin tää pitäisi olla ihan lastenleikkiä siihen verrattuna. Vois näitä proxeja vähän verrata siihen, tosin nää on helpompaa kuin proxit, niin on enemmän ennalta arvattavissa ne tehdä sellaisia yllätysjuttuja. Proxeja pääsee aika hyvin pakoon juoksemalle, jos osaa mennä piiloon. Ja proxithan on umpisokeita, tosin kuin alien. Ja sitten no on vähän näitä stressiä, kun pitäis putsleikin jossain proxikossa tehdä, mutta on itse se on nyt heti siihen. Mä tiedän, voikohan se tänne vai tulla. Kyllä se tosta oven on toisa. Sitten kun tää on niin epämääräistä, ei tiedä, että reagoiko se tähän valoon vai ei. Nyt tätä ei voi niinku lukita minnekään. Okei. Okay. Jotenkin mulle hyvä, jos kapeat käytävät, niin sekin niinku ahdistaa. Tietenkin se tuli tänne. Tää valo on kyllä hyvä, kun tää kertoo tällä vilkkumisella, että missä kohtaa vihollisi. Tää tiedä mihin se meni. Harmi, että tätä ei saa kiinni. Nyt mun on tietenkin hyvä hetki. No, pääsin tähän. Tässä pitää pikkasen pujotella. Nyt kun tää aukee se heti, niin tässä käy niinku yhtä ahdista. Sitten se tulee.
Ärsyttääks se tulee näin nopeasti? Se seisoo paikoillaan kyllä onneksi. Jes, pääsin. Aika hyvin tuo loppupäleissä meni. Ei se nyt enää osaa kiinnolla päästä ääntä liikaa. Oi saatana! Tuo oli virhe. No mä pääsin. Ei yhtään kiva jumpscare itselleni. Heippa. Toi mä tein itselleni kyllä. Tää peli kyllä... Tähän tottunut niin paljon, niin ei toi niin paljon pelata. Vielä kyllä onnistu yhden kerran. Tää eka kerran on ihan kamala ja kyllä tää vieläkin onnistuu hieman poistuttamaan. Nyt menee kyllä aika lällyksi tässä lopussa. No, on tässä se mustekala, jota pitää vielä pakkoa mieltä. Proxit on nyt virallisesti ohi ja... Jaa, mitkä ne pallopäät on. Robottiakaan ei tuu enää, että... Niin, että tässä oikeastaan ei enää ole muuta kuin se kala lähinnä vaan. Tätä vielä vähän jahdattaa, joka jahtaa, mutta mun mielestä tässä ei mitään muuta enää lähinnä. Tää on aika lailla loppu. Lopputunnelmat. Onks se täällä? Ja niin mun piti se ovi saada auki nyt jostain paneelista, niin se ei päässyt vielä heti. Onks se olis täällä ollut? Joo. Not letting you or your stupid pets inside. Joo. Ei oo kovin yhteistyö halun. Senkään pystyy puhu radiostakin, se sanoo vain yhden lauseen laittaa kiinni. Olis kiva, se vois neuvotella se avaamaan ove. Mutta se ei mene niin, meidän pitää itse avata se. No joo, mä tiiän. Muistais, että... Mitä sinne pääsee? Rossihuone. Huoneeseen näin. Oliko se täällä? Ei. Eikö sekin oli muistaakseni lukus? Jep. No mä tein. Eikö vaan niin, piti senkin kontrollihuoneeseen mennä ja sit sieltä sai sen jonkun salasen ja sitten tietenkin aina vika on hyvä. Nyt ei, joo täällä, dispatch. Pois tieltä. Joo. Näissä Lisbonissa ja Cadixissa ja... Ihan näissä kaikissa ei se käydäkään. Sit se yks C-aseman meren pinnalle, niin ei mennyt. Tää on tau. Ei voiks mä soittaa täs minnekään. Eikö siis se on infirmary? Sairastupa. Okei, se on vähän turha. Niinku tässä. Okei, tässä mä saan ne ovel auki. Nyt salasana, kiitos. Rossi. Anna se taas niinku viime kerrankin. Mä en tiedä, miten mä sen sai silloin. Okei, mä voin niinku määrätä miten aukeaa, no. Mutta on yks
vaatii salasana. Eikö niin, mä saan sen sairastuvan auki tästäkin. Okei. Tässä mä saan sekoilla. Miten mä pääsen tohon punaiseen tuon ylhäällä? Tähän airlocki sinne. Onks tää sitten pie vai? Onks tää asema pie? Ei kun tää on musta aika selvä, kun tää on tau. Että mä oisin ihan pihalla. Eikö mä oon ilmeisesti tässä nyt? Ja tosta mä tulin. Bathroom, cabin. No niin, nyt vähän ongelmia tonka. No niin, I come into you, woman. Mä en muista mikä sen nimi nyt tässä oli. Hemmetin trossi. Hiljaa. Missä se sairastupa nyt oli? Täällä. On täällä arkki. Ei mistä ihan halua, mutta kosken siihen arkki. Hello, bugaboo. You're different. Et näytä kovin hyvänvointiselta. Nice suit. Used to have one just like it. Voi istua. Nyt keskustella. Mä voin ne kaukaa näkään puhua. Are you human? Sarah Lindwall. Okei, Sara. Payload technician at your service. Teknikko. A rare sight, am I right? I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. Tietää sit vaan. You mean at Omicron? Kaikki on kuollut. Yeah. There's no one alive at Omicron. Koko maailma on kuollut. I've been all over. The power plant at Upsilon. The ruins of Lambda. The abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? Jep. Tätä olisi pitäisi olla suurin osa ihmisistä. I'm the only living person you've met. You mean I'm the last living human on the planet? Jep, sieltä tuntuu. I'm sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Tää hermostu. Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? Siinä se on. How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the gun at Phi. Launch it into space. That was the plan, all right. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. I just couldn't bring myself to let go. Tell you the truth. I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Go ahead. Take it. Just tää kiva työ tälläkin. Thank you. Can I get you anything? Do anything for you? You could kill me. Joo, no kai se on moro. Aha. Achievement. Kai se on moraalisesti, että pitäisi päästä päiviltä vaan, koska se on ainoa tehtävä varten, että tätä. Ja nyt mä vien sen, ja tämän maailman kuolee, että ei niin mitään syytä elää ja tämä näin huono kuntoon. Että kai se oikeastikin olisi oikea, että se tappaisi, nyt ei vielä. Ja muutenkin. No on tää jonkin aikaa pystynyt liikkumaan, mutta kun ruoka on loppunut, se on kuivunut, niin saa laittaa letkuihin itsensä. Että on se jonkin aikaa pystynyt täällä olemaan. Mut sitten on alkanut voimat loppua ja kaikki. Tätäkään ei niinku ekalla kerää älynyt millään, että monet menee tyhmänä arkin kannusta portaista, kun tässä on tää hissi.
Se lähes sama kumman tekee, mutta se järkevämpää tietenkin. Koska tää ei tiputa tätä arkkia, että tästä ei voi päästä irti. Pätsi tähän hissiin sen laitteen. No älä nyt itke. En tiedä, että on kauhuissa. Kattele vähän näitä juttuja ensin. Ei tossa olisi mennä soittaa tuohon. Noniin, nyt sä kerro 2768. Maailman helpoin putsle. Okei, mun tarvis painosta, se on siinä. No nyt se auki. Nää henkilöt ilmeisesti on ollut täällä ennen, toinen se osti Katrin. Hirveästi kuvia. Okei, puhutaan tälle vielä. You serious about me killing you? No, love to hang around here until I dry up to the size of a raisin. Simon. Hyvät vitsit. This fucking sucks. Shouldn't we be doing something to keep you alive? No. Why? You're niin. The last human. I just. No, siinä on mielessä. Disrespectful to our entire history not to fight this. Sure, we have the Ark, but you're the real deal. Thanks. That's probably the best compliment I've ever got. But the truth is that the Ark is all we have. We'll have to accept. Ei oikeastaan kyllä mitään syytä pitää tätä enää elossa. Se oli tuo arkki vaan ja se vietiin nyt eteenpäin ja maailma on loppuun, että on ihan henkihieverissä, että ei ole ketään eikä mitään. Ja koneet on sekaisin. Niin. Eutanasia on vähän vaikea asia, mutta tässä tapauksessa on ihan selvä. Okei. Okay. Harmi, että nämä valinnat oli hirveästi oikein väliä, se on vaan nämä hetket. Nyt loppuun se ei vaikuta. Tämän takia tässä on tämä. What a crazy thing this was. Life. At least I won't have to turn 30. Wish I could have died at home with my friends. You ever been to Greenland? It's very beautiful. No, but at least we need to get out of the city. Nanoq is busy, and yes, there's like 12 million people trying to get around, but it's a great place. Or rather, it was a great place before the comet ended it all. You know what? I prefer it this way. I liked Paphos, liked my colleagues, Ian, Nick, Jasper, even Kathy. People thought she was weird because she was quiet, but she was cool. Simon, are you still there? I'm here, sir. Don't let me die. Okay. Send them out there. To the stars. Send them many. Black box is inactive. Probably found a way to switch it off. En ole erityisesti kuunnellut näitä ihmisiä tai niihin pään sisälle mennyt, kyllä tiedätte mitä mä tarkoitan. Ei silleen paljon välittänyt, kun mä tiedän nämä jutut. Kyllä sitä ekaa kerran kyllä kuuntelin joka ikisen, ainakin mitä löytyi.
avaa tätä juonteen kivasti. Täällä käy muutama raato kuuntelee, niin saa sitä dialogia. What the fuck did we do? Mm. Hey, try not to think about it. Että on mielenkiintoisia. My wife. I've been a good man. We messed up, Sarah. There, there. I should have launched. Taken the chance. Olis pitänyt ehkä. There's time. If Ashken says we could try again, when things calm down. You gotta do it, you know. You got to. Olis ehkä kannattanut. Arvoin, että tätä tyyppiä ei ole kuunnellut, vaan se on aika mielenkiintoista. Arvoin, että tätä tyyppiä ei ole kuunnellut, silläkin se on kiva tarina ollut. Ilmeisesti sitä se haluaa tehdä. Sorry, Catherine. It's okay. Just let it out. Let it all out. Toi, että miksi sanoi anteeksi Katrinen, johtui siitä, että tää oli vissi, joka löysti Katrinen jakoavaimella, se on kuollut. Se selvii tuossa myöhemmin. Kiva tarina, joka voi jäädä monelta kyllä huomaamatta, kun jos niin kunnolla käy näitä juttuja läpi. Päästään tänne. Tänne ei vissiin tarvii mennä, mutta täälläkin löytyy tätä plottia niin hyvin, niin kannattaa ainakin ekalla kerralla. Joo, siis tää on niinku taustatarinaa, vaan tässä huoneessa ei mitään syytä silleen mennä. Täällä ei avaimia eikä mitään, tää on vaan edes halu tarina. Kuuntelen noita, mä tiiän tän. Juu, eli... Käs. Pitäisikö mä alkaa jaksottaa? Seuraava video on vaan... Saattaakin olla viimeinen... sukellushuone. Ja koska tää tau oli nyt tässä. Tän jälkeen sitten on tämä... veden alla meneminen alfa-aseman uppeluksissa ja sitten on pahaa vaan oikeastaan vaan dialogia ja se ei siellä oikeastaan mitään muuta lopputarina. Täälläkin on yksi ovi auki. Se oli viimeisen mörän uhka-ääni, että vielä tulee yksi pikku vihu. Ja Rossi kummittelee vielä viimeiset kummitushetkensä. Mihin tää piti laittaa? Error. Ei se auen. Tuo en muista mitä tässä piti tehdä. Joka aukessa. Niin tähän, no niin. Joo, mä luulen, että tähän on hyvä jaksottaa, koska tallenskin sen tähän. Ja seuraava video on luultavasti viimeinen, kyllä mä varmaan sen kuvaan. Mä haluan pelata tämän läpi. 20 tilaa painaa.
Katrin Sannon viimeinen käyttäjä on ollut Arkki 001. Tässäkin oli ekaa kerran hirveä ihmettely, mutta miksi täällä käyntiin, niin se oli, että nämä 4 putkea tai mitä ne nyt olikaan, niin piti vetää auki. Pitäisikö tää ovi olla kiinni? Eikä niin tää piti swipatakin vielä, en muistanut. Toimintahäiriö. Tai miksi tää kaikki näin pahasti. Okei, nyt mä niin näin. Nyt kun osas katsoa paremmin, jos huomannut selvästi, että noin. Mutta joo, tää on nyt hyvä pätkästä. Vähän tilanteessa. Mikä minä kiitän, kuiten ja nähdään ensi kerralla. Morjens.